Vihani tuota möykkyä kohtaan silmitön. Meinaa suuttua. Eikö ne ole ne meemit, että kaikille muille hyvää huomenta paitsi EGR:n keksiä. Tässä on yleensä suuri tapaturman riski. Tohon lyö pää, tai sitten se lipsahtaa ja tämä tulee johonkin sormeen. Mersun insinöörit jää toiseksi. Ei jää. No mä veikkaan, että jos yksittäinen insinööri, niin varmaan jää. Joo, ensimmäisessä 42, toisessa 41. Se ihmetellään Pajero-videoiden näyttökertoja. Se selvästi kiinnostaa porukkaa. No, näköjään. Juu. Mutta sulla on jotain muuta. Ilmoitettava. Joo. Käyttöautolla oli 8 € lounas. Ei sitä voi 8 mainostaa. €. Niin ei, tää ei ollut mikään mainos. Mä ilmoitin vaan, että en oo pitkään aikaa syönyt noin halpaa lounasta. Niinkö? Jep, se oli melkein ilman. Mutta game plan. Niin, me tosiaan tuo aikaisemmin oli puhe, että niin nuo EGR lähtee pois. Joo. Sitten imusarjat otetaan irti ja otetaan läpäät sieltä veke. No onko nää pakoselle käännettävissä? Tulee top mountti Ahdi. Ei se oo ei on se sillä symmetrinen, mutta niin sillä että ahi tuosta vaan kurvit ylös ja ahin Niin jos sä pyöräytät nuo Joo, ehkä. sarjat. Kokeillaan. Testaamme tässä, haetaan vähän uutta. Mutta joo, niin niihin suuttimiin liittyen, niin mä arvelin, että jos se kävisi tuolla suutihuoneessa vähän pyörähtää. Mennään. Kahtoo, että mitä niille tehdä, Kyllä. jos jotain kiinnostelee. Ja sintterilevyä. Tuo oli piilomainos. No, mutta se saa olla. No nyt 5 kappaletta on ehjiä suuttimia. Mä voin näyttää täältä. Mä oon tänne tallentanut. Aina tallennetaan tällä. Täällä alkaa ole jo ihan liuta. Joo. Liuta suuttimia. Mutta tuolla on 400 niin mölli ja siitä bossi tekee tommosen raportin. Siinä on pääsyöttö VL. Nää on semmoset rungot, mistä pikkusen vähemmän tulee kuin mitä ns. Uudemman mallin. Nää on ensimmäisen generaation 1350 baarisia. Ja sen tunnistaa siitä, että tuossa kohdalla niin Joo. kakkosversiossa niin siinä on O-rengasura. Mä voin näyttää sen. Se on tuohon tulee tuota O-rengasura, mitä ei ole tässä ensimmäisessä ollenkaan. Ja sitten toinen ero, niin no tuossa on tuo auki, niin eka generaatio, niin nostoa simmaus tapahtuu tämmöisellä kiintiöllä pötkylällä. Elikkä se on niinku, tämä nyt on romusuutinen, tässä voi vaikka hukata osia. Tuommoinen simmi. Joo. Se on vähän sitten lyhyempi tuo venttiilin nokassa oleva varsi, mikä aukoo sitä kärjen neula. Sitten tuossa kakkosgeneraatiosuuttimessa, niin siinä on käytännössä tuon näköinen kapseli, missä on sitten tyhjä osa reikä keskellä ja sinne lyödään tämmösiä tämän näköisiä simmejä. Niin se on simmattavissa meidän osilla. Meillä ei noita vanhan mallin simmejä ollenkaan. Niitäkin kyllä sais, mutta niitä ei oikein hyvää olla, kun voidaan niin paljon viritellä noita ekoja. Mutta nämä on siitä hyviä, että mitä vanhempi komoraalisuutin, niin sitä paremmin se on simmattu jo niinku tehtaalta. Se on se on tehty käytännössä niinku, jos otetaan vaikka 6 kappaletta, tyyli joku 300 000 ajettu, missä on tuommoiset suuttimet, lyö ne penkkiin, niin ne luultavasti on 90% todennäköisyydellä, niin ne on samassa sääjössä, jos ei ole mitään ihmeellistä tapahtunut. Ne on tehtaalta tehty jo samaksi. No samaa pätee myös ihan näihin 211 asti, vaikka 648. Niin ne ekat on tehty sillä, niissä alkaa toki olla jonkunlaista heittoa niissäkin. Mutta sitten siitä mennään vähän uudempaan, niin Bossi on hoksannut, että se on halvempaa tehdä romusuutin tehtaalta. Käytännössä, tai romu, mutta siis tehdään jonkunlainen suuti sinne päin ja sitten se lyön penkkiin ja sitten penkkitutkalle, että minkälainen se suuti on. Sen perään se penkki kertoo sitten semmoisella koodilla, mikä löytyy vaikka tuosta. Näissä alkaa olemaan sitä, niin tuossa on tuo koodausnumero. Joo. Niin se kertoo sitten Ekulle, että
minkälainen suuti se tosiaan on. Ja se syötetään moottoriohjaimen tuo koodi. Ja tuo koodi pitää sisällään kaikki tiedot, niin nämä voi olla ihan mitä sattuu niinku keskenään. Ja löydät penkki. Eli ne poikkeaa tosi paljon toisistaan, niin se on... Eli jos sattuu, niin ei ees sinne päin. No ne voi olla, että ne käy huonosti väärillä koodauksilla ja sitten koodauksen muuta, niin se alkaa toimia oikein. Eli niissä tulee semmoinen, nämä on kivoja sinällään nämä vanhat, ne on niinku melkeinpä jopa voisi puhua, että käsityönä tehty. Mutta semmosia knoppitietoja siitä. Mä jo näihin vaihtelin kaikkiin käreet. Kokeilin ensin, että olisiko päässyt helpolla, että käreet vaan ja uudet nuo kärkimutterit. Mutta ei, ne oli kaikki tosiaan aika loppuun ajettu. Ja väittäisin, että alkuperäiset suuttimet. Yksi oli eri koodilla, että se sinne on varmaan vaihdettu. 5 on tähän asti ollut tosiaan ehiä ja mihin piti tiivisteet vaihtaa, niin sai ohi voi jonkun riittää. 6 oli sitten niin romu, että se meni roskikseen. Tässä on tässä vielä. On menollaan roskikseen, mutta jostakin kaivaa tilaa. Mutta tämäkin oli valmis. Mä arvelin, että vois näyttää tällainen pikana, että miten näin suunnilleen Joo, sopii. tapahtuu. Elikkä ensimmäisenä mä rupean irrottaa 29 listalla tuosta solenoidin. Tää rosteripöytä on kiva, se tuli tuolta Janeteen isältä lahjoituksena. Se on hyvä. Sitten meillä on tuossa solenoidin alla tämän näköistä, mikäli ankkuri sen viralliselta nimeltään. Tää se solenoidi kiskoo ylös. Siinä on lukko ja pois. Sitten näissä on tuplajouset. Ja sitten löytyy vielä tuo solenoidin simmi. Se pois. Sitten otetaan ensin tuo kärki pois. Sitten löytyy kärki ja kärkimuttari ja sitten nuo pidike tapit. Sitten löytyy simmi, jousi. Jousen alla yleensä tosi jumissa. Tähän on pari kertaa hakattu. Niin no vähän. Niin. No se ei nyt halua tulla sieltä, niin jotain pitää sormella vasta, ettei se tipahda. Siellä on tuolla tyhjäkään niin säätö simmi. Ja se auki. Ja kun se noin pitää, niin yleensä ei tipu mitään turhaa pois. Sieltä löytyy kivoja osia, eli tuo se mikä porukka yleensä hukkaa ainakin uudemman suuttimista, niin se on tommonen millin halkaisella oleva kuula. Okei. Se kuuluu tuossa kulhon keskellä. Uudemmissa se on sillä, että kun otat solenoidin irti, niin se voi jo siinä vaiheessa mennä väärään paikkaan. Näissä se pysyy tuolla välissä. Sitten venttiili pois. Tuon näköinen. Tuossa se tiivistä. Se joskus tarttuu tähän kiinni ja joskus jää tuonne rungoon sisältä. Mihin? Tuossa. Ota. Painellaan se pois. Aivan ekoissa. Tähänkin on joskus varmaan vaihdettu, kun aivan ensimmäisessä ei ole tätä metalliliuskaa ollenkaan. Osassa on vaan tämä, en tiedä mitä matskua tää on. Tää on vähän sellainen pahvimainen. Se pois. Sitten mä oon pyöräyttänyt. Siinäkin on pari suuttimet pyöräilet. Nopea putsaus vaan. Tässä on pinnote jo vakiona, että se ei pääse ruostumaan periaatteessa. Noi. Braggliinipesu. Otetaanpa. Ei meillä ollut uutta. Mennään vielä vanhaan. Rätillä pikku putsaus. Tuolta tiivistettä uutta tilalle. Noi. Tätä moni ihmettelee, niin tää on vaan kosteon pois. Ota. Tää On niin vaikeeta saada fokus, kun on niin pienet palat. tämmönen. Joo.
pahvinpala. Tää on vaan kosteon poisteja. Mm. Elikkä turhaa. Jos tää jotkut on kysellyt, että mikä tuo on, mihin se kuuluu. Ei kuulu mihinkään. Roskiin se kuuluu. Siellä on uusi niistä. Pikkupesu. Venttiili takas paikalle. Tässä on yleensä suuri tapaturman riski. Tuohon voi lyödä pää. Tai sitten se lipsahtaa ja tämä tulee johonkin sormeen tai se sormi jää tuohon väliin litistyksiin. Kaikki on mahdollista. Sitten tämä on kiva, kun sen saa pidettyä tuolla pakettina, niin se on muuta kuin tökkää takas tonne paikalleen. Pyöritetään kiinni. Paljon newtonia? 60. Se joka välissä vähän putsailee. Tuo jousi. Tuo jousi. Semmonen. Tommonen. Tääkin olisi joku momentti, mutta meillä ei oikein avainta siihen. Sitten ihmetellään, että onko tältä tippunut se tyhjäkäynnin simmi, koska se unohtui. Mm. Ei se oo tippunut, sovitaan niin. Ei kyllä se on tippunut. No voi No niinkin voi sanoa. Joo, nyt meillä on tuo. Sitten tyhjäkäynnin simmi. Jousi. Ja tuo nostosimmi. Sitten nuo lukkotopit. Pieni pesu. Kärjelläkin pieni pesu. Ja sinnehän menee rasekärki. Ui. Mutta näistä ei säätä sitä nostoa, niin näistä tulee niinku aika lailla, tää vois sanoa striitin ja raseen väliin. Ehkä lähempänä striittiin. Siinä meillä on ehkä valmis tuote. Katsotaan vielä penkissä miltä se näyttää. Joo. Me ollaan joutu pikkusen patentoimaan tänne omaa putkiko. Tästä hajosi se possi oma. On tulee jossakin alhaalla. Niin tämä. Aa. Tätä ei enää Oo. valmisteta. Okei. Ja oliko yksi tarjolla, niin se oli tyyli joku 3000 €. No ei kiinnosta. Ei. Kiinassa saa näitä putkia, niin tää oli ehkä joku 10 €. Ja sitten siihen tehtiin tuo Mersu suutin putkista jatkoa. Passaa paikalle. Noin, luukku kiinni. Sitten me ollaan tehty omia protokollia tänne, että pystyy ajaa. Sitten se alkaa vuototestillä ensin. Tässä on paha ääni täällä, ei No. kuule varmaan kohta mitään. Mitä näihin meillä ei oo varastossa varaosia, niin se on tuo venttiilin nokassa, jos se kuula. Niin se venttiili kuluu, missä sinä se istukka sille kuulalle. Tai se kuula kuluu, niin se myös aiheuttaa ohivuotoa. Ja meillä ei niihin ole osia, eli käytännössä on sitten vaan suoraan otettava melkein toinen suutin tilalle. Uudempiin löytyy niitä venttiileitä. Okei. Pystytään vaihtamaan myös, että tuonne näyttää tällä hetkellä, että pysyy kurissa. Tuossa on se paluumäärä. Niin se on alle tehdasarvo. Ja se on hyvä. Se on silloin hyvä. Tosi hyvä. Meni tuurella tällä kertaa. Jep.
Niin nämä suuttimet tosiaan kävi sillä, että nämä vietiin aika lailla käsistä. Elikkä nämä on niitä uustuotanto ruiskuja. Niin vakiosuuttimena näitä meni suoraan käyttöautoihin aika paljon. Ja sitten näistä tehtiin aika monta striittisarjaa. Nyt on tulossa sitten seuraavaksi niin vakioita tämmösiä ja sitten valmiiksi striittejä, että ne vaatii vaan sääjön. Niin. Kahtokaapa verkkokauppaa milloin ilmestyy tarjolla. Joo. On siistin näköinen kampeli. On. Hei taas. No hei. Tästä nyt katsotaan loppuraportti. Sain jo testin läpi. Ainoa poikkeava noihin muihin suuttimiin verrattuna tyhjä käynti on nyt vähän koholla. Elikkä me joutaa sitä simmaamaan pikkusen. Mä tallennan tänne väliaikaisena. Se on nyt niinku kutossuutin. Niin muissa on ollut 3 tienoilla tuo tyhjä käynti. Toki tuokin menisi vielä, se pystyy ekusta ja säätää johonkin asti, mutta pyritään tekemään tässä sillä, että niissä on sitten säätövaraa, kun ne tulee kumminkin ajan saatossa kulumaan ne suuttimet. Joo. Ne korjausarvot lähtee sitten muuttumaan. Sitten vaan suutiin ylös. Tämä on joskus semmoista pitkällistä hommaa, kun joutuu monta kertaa. Joo. Joku suuti voi samalla simmausmäärällä muuttua paljon enemmän, Okei. riippuen muista säätöistä. Tuossa pois. Katsotaan. Joo, 1.4. Tungitaan tuonne ja... Ja oliko nyt liikaa tai... Joo, sitä tuli liikaa, eli silloin joutaa laittaa paksumpi simmi. Mä sanoisin, että me lähdetään tuolla 1.45. Tuolla kuule liikenteessä. Se on tosiaan, se on 60 newtonia ina Joo. päälle. Ekan kerran kun tein näitä, niin Paavo sanoi, että mä mennä ina. Mä menin niin, että lentelin joka paikkaan osia, kun se paukahti sen kärkimutterin halaki. Mä oon höllännyt sitä inaa sen jälkeen. Ja nyt ajataan... Nyt ajetaan taas. Mä ajetaan sen ensimmäisen ohivuotomittauksen pois, koska Okei. se ei käytännössä tämä simmi kanssa muutu. Jos yläpäätä simmaillaan uusiksi, niin sitten lähtee yleensä ohivuoto kasvaa. Tuossa se ei muutu. Elikkä sitten vaan uusiksi ja mä suoraan skippaan tuo huonona tuo ohivuoto. Ja sitten vaan tuo kääntyy. Taas odotellaan, palataan kohta. Jaha. Nyt meillä on. Se otti 3 testiajoa. Ennen kuin se saatiin... Ja säätelyä. 3.42 on nyt tyhjä käynti ja sitten alhaisimmassa on 3. Nyt on... No, se on riittävän tarkka toleranssi. Ei mitään, tämmönen pikku sneak. Sattuu mikä on se virallinen termi ja Joo. tänne suutiinhuoneeseen. Joo. Pikku vierailu. Onko tehty täältä vielä videoita? Ei oo. Varmaan onko? jotain mainosvideoita on tehty, mutta ei varsinaisesti mitään itse suuttimeen säätelyhommia. Joo. Jatketaan seuraavaksi tuo imusarjojen irrotuksen. Selvä. Jatketaan. Yes. Terve. Terve. Voiko kertoa YouTube-kansalle, mistä tämä... Voin kertoa varmasti, Saa. että mulla on vastaus siihen. Ja mä voin ehkä kertoa, se on mahdollinen. Tämmöstä esimerkiksi. Tää on tää on monikerroksinen tämmönen peltinen kansipahvi Ja kansipahvit. Rodolta. Kyllä. Se ja sitten siinä on semmonen juju vielä, että koodilla Black 25 Kyllä. yli 50 euron
tilauksen, niin ilmaisella postituksella. Ja jos oot epävarma, että sopiiko tämä tuote, Niin sieltähän voi tosiaan kysästä vielä kaiken lisäksi, että sopiiko tämä ajoneuvoon. Ja se on sitten niin niiden vastuulla se. Se, että sä tilaat sieltä, tämä on tilattu 6-pyttyiseen Mersuun. Niin, no puuttuu 2 reikää. niin sä et voi valittaa sinne, että miksi te laitoitte mulle 4-pyttyisen. Oho. Että näin. Onko vielä jotain niinkö? Ei, mä oon tyytyväinen. Mä ajattelin kanssa, että se on kansipahvi, tää on joku Mercedes selvästi. Varmasti on. Mutta nää selviää Car-Verticalilla. Melkein. Trodo. Trodo ja Black 25. Kyllä. Sillä. Kiitos. Kiitos. No hei. Löpölassen paluu, Terve. Se on Löpölassa nykyään. Joo, Instagramissa. Löytyy Instagramista. niin on. Tämmönen Tulkaa seuraamaan. piilo. Tosi piilo. Mutta niin, me ollaan edetty tähän pisteeseen, että moottori on laskettu maahan. Niin on. Sitä vähän siivotaan. Mä en osallistunut siivoukseen jo vähän, mutta täällä on vähän paikkoja Joo. laitettu järjestykseen. Viimeisessä videossa Oli sotku. purkattiin moottori. Joo, purettiin moottori pois ja en mä muista mitä kaikkea siinä kerrottiin. Varmaan siitä suunnitelmasta, että hybridi... Joo, vähän tuli kerrottu ja niin poispäin. No, turbot on purettu pois, korkkisahtimet. Ei oo enää. Se on erittäin solmunen tämä vakio pakosarjasysteemi. Joo, se vähän puhuit siitä, että se ei oo ehkä... Se ei ole optimaalinen. Ei oo. Kompurape, se on ihan tuossa kiinni tuossa pakosarjassa. Se on aika lämpöinen. Seuraavaksi tarkoitus purkaa imusarjat irti. Otetaan läpäät sieltä pois. Sitten mä lähdin tuota EGR-systeemiä ottaa pois tuosta. Se on aika iso turha systeemi tähän käyttöön. Metässä niitä ei tarvi. Ei, kadullahan ne pitää olla. Huomattiin, että vesivälijäähy on rikki, se kenno vuotaa sinne jäähytinnestettä tuonne ahtopuolelle. Elikkä ei käytetä tuota. Siihen nyt tehdään varmaan... Ei ollenkaan. Niin, tehdään sillä lailla offikäyttöä, että vähän samalla kuin Pajerosta. Joo. Tuossa Joo. niin tulee kuuleri tuohon koneen päälle ja sitten Joo. ilmaattokoneet pellistetään. Sama kuin Lukella on. Joo, siihen mahtuu kyllä tosikin iso kello. Mutta se on aika iso tää moottori. No on, ei se mikään pikkupata ole, mutta suhteellisen kevyt kasikoneeksi. Se on kumminkin alulohko, niin se Joo. on mikään hirmu painavaa ole. Mutta tosiaan tuosta saanut EGR imusarit pois, niin purkaa sitten samalla nämä veke. Ja mikä? Nämä ahtoputket ja Joo. kaasuläppä. Se pelkistyy sitä aika paljon, että tuosta tehdään vaan kuuleri tuohon koneen päälle, tuosta lähdetään sitten kurvilla kuuleri ja molemmilta turpoilta tulee sitten toiseen päähän kuuleri ja syöttö. Okay. Ne on nyt pakattu tuonne laatikkoon, ne on lähdössä kohti tuota salaista paikkaa, missä modifioi ja vähän isommille ropeille. Just niin. Suuttimet on tosiaan tehty ja venttiilikopan tiivistetty. Semmosia pikkujuttuja. Aika ryönäinen kone se on, mutta väittäisin, että suuri osa sotkusta on tullut Venakopan tiivisteiden välistä. Kyllä. Puretaan nuo pois ja katsotaan sitten miltä se näyttää sen jälkeen, kun se on Kyllä. osissa. Tehdään niin. Ei no, jaa. Mulla on semmonen vaan ajanut sillä pitkästi. Vihaani tuota möykkyä kohtaan silmitön. Meinaa suuttua. Eikö ne ole ne meemit, että kaikille muille hyvää huomenta paitsi EGR:n keksijä. Saksalaiset puhuu AGR:stä. Niinkö? Joo, niillä se on vähän eri nimellä. Oho, lipsahti vähän. Ei siinä käynyt mitään. Kuulit väärin. Suuttuu jo. En mä herkästi suutu. Tääkin on täynnä tätä, voit tulla ihastelemaan. Tää on aika Siellä on ällöttävän näköinen. vähän se on. Niin, pimeä siellä. Tuolla.
Tuolta voi nähdä millaista mössöä tulee, kun se koppuu. Oi. Ja hötynesteet. Ölöppöset. Se oli koko hallin lattia täynnä tommosia ruskeita kermavaahtoja. On mukava. Mukava sortti. Kohta näette ihastuttavat imusarjat. Tiesitkö Lasse, että näissä on periaatteessa niinku suppiloita tehtaalla? Tiesin, eikö sä mitään? No. Onko sä nähnyt custom-imuusarjan, niin kuin mä oon tehnyt neloskoneeseen? Mä oon nähnyt, kun niitä on lähtenyt postin kyydillä pitkin maailmaa. Eikö ole niitä neloskoneeseen? Neloskoneeseen, en. Mä oon tehnyt yhden neloskoneen imuusarjan, mikä perustuu tuohon. Sitten mä oon tehnyt siihen uuden painekotelon. Tiedätkö, että se pohjaa tuo. Tää kiilotin vielä ne suppilot ja sitten tein siihen isomman uuden painekotelon. Se oli yksi Compound 200 CDI. Kysykää vaan mitä kaikkia sen tuokin kerännyt tekemään. Aina löytyy joku. Instagramissa, niin mä voin laittaa sinne kuvia. Aina löytyy joku. Mersun insinöörit jää toiseksi. Ei jää. No mä veikkaan, että jos yksittäinen insinööri, niin varmaan jää. Kyllä ei yksi mies voi elämässä kerätä. Ei kun niillä on niin pienet osa-alueet, mä viittaan siihen. Joo, just niin. Niin Mulla on vähän insinööri. niinku laajoja kokonaisuuksia. Niin kuin niillähän on sillä, että sinä teet tämä ja sinä teet tuonne. Niin on aika monta insinööriä se yhden Emerson kimpillä. Niin tässä nyt yritetään tehdä kaikkia tasaisesti. Jännitys tiivistyy. Löytyykö sieltä mutkalla oleva ventti? No olehan se aika paskanen. On tällä vielä läpäät tallessa. No se on Little Bit. Sitten. Tämä lähtee huitsiin hiiteen tämä EGRn kenno. Siis tää on hirviä mööpeli tällä keskellä. Tuonne mulla on hitsattu siinä omassa jääratapelissä, niin tuonne vaan lommiin. Niin, sitten nuo on tukittu vaan nuo molemmat lähtee. No mikä? Tavallaan nämä, mitkä kääntyy, Jaa. ne tulee kannen läpi pakosarjoilta. Pako käyty noihin. Jännä kun on erilaiset molemmilla puolilla. Juu, toinen on alumiini ja toinen rauta. Ne ei osannut päättää kummalla tekee. Ne Mä oon testannut, laittanut testiin, että kumpi on parempi. Sitten kun olis nyt päivittää, niin ne on vaihtanut moottorityyppiä, että ei tää ollutkaan hyvä. Juu. No mutta rupee vähän kehittää sitä. Niin vähänkö menee kovaa? Mutta tästä tosiaan, jos joku tarvii, niin voi antaa varaosanumero, niin siitä saa vaikka Honda Monkey. Railikisko. Niinkö? Mutta eikö se olisi makia kokeilla tehdä? Tää voisi mennä aika pienellä ruualla. Se on yllättävän vaikeeta. Onko mikki päällä? Häh? Onko mikki päällä? On. Että kuuluuko mä vai puhunko mä kuuroille korville? Ei. Se on niin sotkunen, että on vaikea löytää pultin kantoja täällä. Niinkö? Pitää arvella, että missä kohdalla se pultti on ja siitä kokeilasta. No se on vähän sotkenut Ihan vähän vaan. tää peli. Toinen pultti on kohta irti. Sitten tarvii ottaa enää toinen. Olettaisin, että se on Oho. Osuuko? No se osuu, mutta joku on laittanut sen tehtällä tiukka. Sano nyt, eikö ole hirviä patatana? On näistä öljyä, se on kanssa halunnut sitten osaksi. Joo, näissä ruukailla enempi ulkopuolella kuin sisällä. Ne on tosiaan maksanut varmaan yksi suutin, kun se on mennyt. Niin se on maksanut se reilun 1000 €. Ja tässä niitä on 8. Niin just. Tätä me ei kaivata, mä vien sen heti jäteellä vaan. Joo. Mulla itellä oli yksi siinä omassa jääratapelissä, niin oli läppä kääntynyt tuonne eteen, se oli jumissa. Okei. Tässä näyttäisi kaikki olevan ok. Mutta otetaan ne silti pois. Seuraavaksi puraa imusarjat sieltä ylös ja Joo. kahtellaan sitten lisää. Katsotaan. Se on kiinni. Mutta kun mä en nyt yhtään jaksa muistaa, että miten se lähti. Eikö jaksanpa? Täytyy ottaa tänne. Joo. Oho. Se onko? Technics. Se on krokotiilin näköinen. Mikään liian hökötys. Joo. Oho.
Semmonen. Joo. Se on sporttinen. Kahtoo miten paljon täällä on näitä nesteletkuja. Pelkästään tuota EGR varten. Nää kuuluu kaikki sille. On tehty melko hökötys, jos vois niin sanoa. Terve. Aro! Arvaa missä oli? Ei oo hajoa. Oikeissa töissä. Oikeessa töissä. Oikeissa töissä. Aha, Nostohommissa. just. Tiedätkö moneltako menee huomenna oikeisiin töihin? 7. Jaha. Kello 7-15.30. Nyt mennään kokeilemaan työläisen arkea. Onneksi on perjantai. Mua nyt jo vähän väsyttää. Ja laiskotuttaa. Aivan hirvittää ajatuskin. Mutta sitten on pakko vaan selvitä. Siinä ihmisiä on, jotka niinku selviää tämmöisistä päivä toisensa jälkeen. Se on se orava. Oravan pyörä. Kyllä. Minusta ei ois siihen. Ei kerta kaikkiaan. Ehkä mä oon tottunut liian hyvälle, Aha. että kun saa tehdä mitä haluaa. Vai että tekee mitä haluaa? Niin, Onko se saa tehdä vai tekee? Se on niinku kaksi eri asiaa. se on kyllä totta, joo. Mä en enää välttämättä sais kaikkia tehdä mitä mä teen. Mitä Robert? Teekö mitä haluat? No eikö tää näytä siltä? Näyttää, tuo on semmonen niinku unelman jobi. V8 räplätä. Aika ilikeän näköinen moottori. Eikö tää on siellä? Mikä tuo? Se on sähköinen lisälämmitin. Onko? Tai esilämmitin. Mitä? Millä se toimii? Sähköllä. Sähköllä. Paljonko se vaatii? Teknologia. Piilotettu tuonne tosi tyylikkäästi, että jos se hajoaa, niin se on kiva vaihtaa. Vaatiiko se tuommoista tää moottori? 90% näistä autoista niin se ei toimi. Jos väyrysmerkistä lukee vikakoodit, niin jos siellä ei ole mitään muuta, niin siellä on vikakoodi sähköstä lisälämmittimestä. Se on varma. Mä viitin moittia väyrysmersuja. Se on kaikki. Eihän saa moittia, että niillä väyrysmersuja. En mä oo sanonut mitään. Hyvä. Hyvä. No niitä ei moitita. Aika tehdä video semmosen pulttikaunterin. No, Että montako on tuolla keskellä. numerot varmasti loppu. Täällä on niin paljon. No joo, ei laiteta sitten. Tuolla oli varmasti 20 pultteja. Jep. Turhat. Tuo pitää tukkia. Ja sitten tuo pitää tukkia. Toivotaan, että sillä on kaikki imuventtiilit kiinni tällä hetkellä. Tää on kyllä vähän arkeologinen työmaa tämä. Kyllä tää väittäisin, että tää on niinku aika pitkälle samaa mitä ne tekee. Arkeologit. Toki ne yrittää niinku varoa, ettei ne hajota sitä muilla asesin, että mikä ne löytää sieltä maan alta, mutta tässä ei oikein pysty tekemään sitä. Täällä vaan väkivallalla. Joo. Tuohon meidän pitää tehdä käytännössä softolevy. Tuo on nestetila ihan täysin. Lasse! Voisiko Lasse suunnittelemään semmoista? Se varmaan kannattaa tehdä sen takia ihan vaan, että se ei tosiaan mene vesiin ja se jää tuonne. Juu. Sehän pian halaa. Tuo pitää tukkia, tuo se EGR. Nestekierto. Joo, pommi sinne. Mutta kuten näette, niin aika siisti siitä tulee, kun sitä lähtee kaikki. Vähän jotenkin meni painepesurilla pestä. Jep. Ei me nyt ruveta siihen mennä nyt kahviin. Ilonpilla. Joo. Tulee siitä kyllä maki. Tulee. Ja siitä lähtee vieläkin noita nestelettuja rumia pois. Nyt ei niinku alle 400 heppaa eri. Ei. Mutta meillä on jo virisuuttimet ja pumppu piisaa tuommoisena yli 400. Siitä tulee aika siisti. Tule. Kyllä se LS kalpenee. Noki käyttövoimakin on eri, mutta ehkä niitä ei voi verrata edes keskenään. Joo, se on nyt aika puretulla mallilla. Seuraavaksi tosiaan venttiilikopan tiivisteiden vaihto ja sitten voi lätkiä suuttimet paikalleen. Kyllä.
imusarjoista ne läpäät pois, niin saa laittaa ne sinne. Toki ensin laitetaan tuohon, Lasse nyt tää piirtää se tuo levy, mistä just oli puheissa. Joo, sitten se oikeastaan kasaan päin. Ootellaan, että hybridit tulee sieltä. Hybriditurpos meille ja sittenhän se on hyvällä mallilla. Vähän kuin pestäis tää vielä. Kyllähän se varmaan houkuttelee sitten, mä pikkusen otetaan videota, kun koe käytellään lattialla sitä. Eikö? Vääntää koko talli solmuun. Juu. Joo, lähdetään käymään kahvilla. Kyllä. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.